Sä ilmeisesti heräät, joten jos me kerätään suoraan mennä sun kimppuun. Nice. 3 kertaa damakea. Mä en pitäis päästä ylös Iljalta. Wow. Ah. Sieltä tuli yksi. Joo, Conjurella taisi varmasti mennyt jo, mutta ei. Okei, uusi strategia. Me tarvitaan käyttää tätä luolaa meidän puolellamme. Draugr on kömpelöitä niistä vastusta todelliselle taistelle, kuten minä. Toisen palkkasoturin jep. Ei. Monien tekijät saa kans oman osansa tän tuloista. Ymmärtääkseni, siis mä en oo koskaan ihan täysin perillä noista tosta Creation Clubin jutuista. Mä teen niin vähän damake noin. Final juokse! Mut ymmärtääkseni ne mitä ostetaan, ne maksulliset modit, niin niistä tekijä saisi myös niinku X määrä itselle. En oo varma. Eiku ne jäi tappeleen sinne kahdesta. Mä ajattelin, jo pakita, tuu vaan tänne, annetaan se. Niin, tää käyttää jotain ihan niistä. Mä voisin periaatteessa ampua sitä koko ajan, mutta mä ajattelin, että mä käytän tämän mun strategian. Että mä annan sen tulla tohon ansanamiskalle ja sitten katsoa. Nyt näyttää pahasti siltä, että Faendal itse kävelee siihen ansanamiskalle. Älä tee sitä. Hyvä. Mun nyt pakitat. Eikö tuttu tänne päin? Nice! Let's go! Perfect plan. Perfect execution. Juurikin näin. Faendal, oot se kunnossa. On tää vaan kaikki oikein paras peli. Ei sit mihinkään pääse. Oi että. Damon hei tsemii sinne BIOSin päivittämiseen. Se on aina kyllä vähän sellainen työ. Toki mä oon kerran vaan päivittänyt se toimii. Eli mulla... Wow. Don't take my body. Oi vittu. Mä oon se, kiitos 11 kuukaudesta. Arvostan suuresti. Mitä sinne kuuluu? Me vittu, et mene siihen uudelleen. Se ite vielä sanoi, että varoit, että laukasi niitä ansoja. Apua. Nyt tuo on kyllä paska jätkä. Ei se pääsi siihen. Apua. Tää on just niinku teet tää suunnitteli. 20 €, ole hyvä. Nyt tuut siitä välistä. Et mee siihen voi jumalauta sun kanssa. Älä nyt... Täältä, tuu täältä sivusta, tai nyt ihan tästä reunasta. Ei vittu. Se ei pääse ikinä. Miten mä voin estää tän tilanteen? Okei, mä voin estää sen tällä tavalla. Tuu tänne. Eyes open for traps. Old ruins like this are usually filled with them. Wow. Wow. Ihan tosi. Oi luoja. Kyllä tää on vähän tällainen. Nyt et. Siis eihän se voi päästä. Et messi. Nyt et kierrät. Ei. Oi vittu. Nyt tuu tänne niinku täältä reunasta. Seuraa tänne reunaa mua nyt. Nice. Mä en voi. Mä jätän sut siihen. Sun täytyy nyt jotenkin selvitä tästä itse. Kuullaan vitullinen kolina tuolta taustalla. Se on sen helvetti.
Oi oi. No niin. Skyrimia. It is a really great game indeed. Indeed. Lucifer, katso se pääs läpi. Luciferille iso kiitos, ei 7 kuukautta. Arvostan suuresti. Pidähän se pussi pääs. M3RQFARSSI. On tässä pientä farsin poikasta kyllä. Pientä farsin poikasta. Meidän pitäisi ruveta siirtyyn kyllä tuohon melee-taisteluun myös, että me saadaan sinne leveleitä, mutta... Sieltä tulee 3. Älä ammu mua. Huikee väistä. Definition of insanity. Miten se mennä? Ei vittu. Voinko mä työntää sut silleen niin kuin nätisti tästä? Ei. Okei. Okay. Uusi suunnitelma. Et voi ampua ohi siitä. Mut nyt sä tuut taas... Ei tää tähän näin tule. Okei, nyt tulee mun kimppu. Ei tuu. Okei, ei tuu. Superisku. Can I do the superisku? En vissiin kuin stamina. Se! Kermaa, kyllä me ostettiin taas tää. Hirveen hauskaa ollut taas. Ehdottomasti oli kyllä 20 arvonen. 20 arvonen tämä. Mitäs sinne kuuluu? Okei, nyt mä ammun sut heti siitä. Joo, hyvä. Mä ammun sut sieltä kans. Ammuin ohi, ei hätää. Kun mä mietin just tota tavallaan, että... Ei! Ui, eihän tää. Mä luulin, että se löi mua. Anteeksi, säikähdin. Findal, tuo tota noin ne tyypit tänne. Nyt yksi vielä. Hyvä. Hyvä. Se archeri tulee sieltä. Mä mielellään haluu tota... En ota nuo ancient. Okei, nyt. Täydellistä. Jos et sä kävele siihen. Älä nyt rupee siellä kuule flexaamaan mitään. Tuu vaan, käy päälle jos uskallat. Hei! Tää oli farssi. Chatti, tää oli farssi. Onko se archer missä? Nice! Suorastaan baseballista. Vastapallo olees takaseinä, että kolina käy. Noni, näin.